Hirvi. Hampaaton läski on tässä nyt iltapalaa nauttimassa ja tarkoitus olisi maistaa poutun savusuikaletta. Sen otetaan miskarin sakset ja avaathan pussukka. Ja kyllä sitä ihan hyvä suikaletuoksu tulee. Joten kourastaanpas sieltä vähän suuhun. Noin. Tämä on oikein hekurista. Ja tämä on hyvin iltapalaraminen. Arvosnaks vois jää 4-5 antaa hyvän tota savun makuakin. Suosittelen kyllä. Noin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni pepsiini. Oi. Tekipä se hypy. Noin. Hyvää iltaa kaikille. Se on morjesta.